Hei ja tervetuloa podcastiimme. Hienoa, että olette taas tänään mukana. Hei myös minulta. Tässä podcastissa opit suomea oikeista arjen keskusteluista. Minä olen Mika. Ja minä olen Anna. Tänään puhumme tunteista. Tunteet ovat aina läsnä, mutta niistä puhuminen ei aina ole helppoa. Kyllä, varsinkin toisella kielellä se on usein vaikeata. Siksi näytämme teille tänään, miten voitte puhua tunteistanne suomeksi. Näin muut ymmärtävät todella, miltä teistä tuntuu. Annamme teille siihen helppoja sanoja, hyödyllisiä sanontoja ja käytännön vinkkejä. Näin voitte puhua tunteistanne ystävien, perheen tai muiden ihmisten kanssa. Ja haluan heti olla rehellinen. Tunteista puhuminen suomeksi voi olla todella vaikeaa. Tiedän sen hyvin omasta kokemuksesta. Ihanko totta? Miksi tarkalleen? Minulla on suomalainen kumppani. Aluksi suomeni riitti arkeen. Pystyin puhumaan työstä, suunnitelmista tai ruuasta. Mutta heti kun kyse oli tunteista, tuli vaikeata. Mikä oli vaikeata? Tietyissä tilanteissa tiesin tarkasti, mitä tunsin, mutta en, miten sanoisin sen suomeksi. Esimerkiksi kun olin surullinen tai epävarma. Tai kun jokin häiritsi minua, mutta en halunnut loukata. Voin hyvin kuvitella sen. Silloin oikeat sanat puuttuvat yhtäkkiä. Juuri niin. Se on hyvin tyypillinen ongelma. Tunnemme jotakin selvästi, mutta sanat puuttuvat. Ja sitten ei sano mitään tai sanoo jotain, mikä ei sovi. Juuri näin. Siksi teemme tämän jakson. Jotta teille ei kävisi samoin. Tänään annamme teille ne sanat ja fraasit, joita olisin silloin kaivannut. Eli sanoja, joilla tunteet voi ilmaista yksinkertaisesti ja rehellisesti. Mika, mitä sanoja katsojamme voivat käyttää kuvaamaan tunteitaan? Mika, mitä sanoja katsojamme voivat käyttää kuvaamaan tunteitaan? Erittäin hyvä kysymys. Aloitetaan helpoista ja yleisistä sanoista. Sanoista, joita voi käyttää joka päivä. Ei siis liian monimutkaista. Juuri niin. Esimerkiksi sana onnellinen. Onnellinen tarkoittaa, että sinulla on hyvä olo ja iloitset. Kuten silloin, kun päivä on kaunis tai saa hyviä uutisia. Oikein, milloin olit viimeksi todella onnellinen? Itse asiassa tänään. Se yllättää minua vähän, koska päivä ei ollut erityinen. Se on minusta mielenkiintoista. Mikä teki sinut tänään onnelliseksi? Oma tavallinen päivärutiinini. Se antaa minulle rakennetta ja rauhaa, ja se tekee minut onnelliseksi. Voitko selittää sitä vähän? Kyllä. Esimerkiksi aamuni. Nousen ylös ilman kiirettä. Juon rauhassa kahvin enkä katso heti puhelinta. Se tekee minut onnelliseksi, koska mieleni pysyy rauhallisena. Eli ei stressiä heti heräämisen jälkeen. Juuri niin. Sen jälkeen kävelen pienen matkan. Kävelen hitaasti ja kuuntelen musiikkia tai vain ympäristöä. Se tekee minut onnelliseksi, koska tunnen oloni vapaaksi. Se kuulostaa hyvältä alulta päivälle. Kyllä, ja kun sitten työskentelen tai opiskelen, en tee kaikkea yhtä aikaa. Keskityn yhteen asiaan. Se tekee minut onnelliseksi, koska en tunne itseäni kuormittuneeksi. Sana kuormittunut sopii tähän hyvin. Kyllä. Ennen halusin tehdä kaiken kerralla ja stressaannuin nopeasti. Nyt suunnittelen päiväni yksinkertaisemmin ja se tekee minut onnellisemmaksi. Ja miltä päiväsi näyttää siitä eteenpäin? Lounastauolla syön jotain pientä ja käyn hetken ulkona. Raitis ilma tekee minut aina onnelliseksi, vaikka vain 10 minuutiksi. Nuo ovat monta pientä asiaa.
Juuri niin. Iltapäivällä pidän tarkoituksella pieniä taukoja. Kun huomaan olevani väsynyt, nousen ylös tai juon teetä. Se tekee minut onnelliseksi, koska kuuntelen kehoani. Se on tärkeä kohta. Monet eivät kuuntele itseään. Illalla teen sitten jotain, mistä pidän. Luen, soitan ystävälle tai katson sarjaa. Se tekee minut onnelliseksi, koska voin rentoutua. Tämä on tosi hyvä esimerkki siitä, miten onnea voi kuvata suomeksi. Et sanonut vain, olen onnellinen, vaan selitit myös miksi. Juuri se on tärkeää, kun oppii suomea. Onnellinen olo voi tarkoittaa monia asioita. Voi olla onnellinen, koska on rauhallinen, on aikaa tai on hyvä olo. Kun opitte kuvaamaan tällaisia pieniä tilanteita, opitte samalla enemmän suomea. Käytätte yksinkertaisia sanoja ja yhdistätte ne arkeenne. Silloin kieli on elävä ja henkilökohtainen. Olemme nyt puhuneet paljon siitä, miten onnellisuutta voi kuvailla suomeksi. Kyllä, ja huomasin, että onni koostuu usein monista pienistä asioista. Juuri niin. Totta, joskus tuntee myös surua. Se on aivan yhtä normaalia. Surullinen olo kuuluu elämään. Mutta siitä puhuminen on usein vielä vaikeampaa. Varsinkin toisella kielellä. Moni ei tiedä, miten sanoa suomeksi olevansa surullinen. Tai he sanovat vain, minulla ei ole hyvä olo. Juuri niin. Se ei ole väärin, mutta voi olla tarkempikin. Surullinen tarkoittaa esimerkiksi, että kaipaa jotakin tai jokin ei mennyt toivotusti. Tai että tuntee itsensä yksinäiseksi tai pettyneeksi. Myös nämä tunteet saa sanoa ääneen. Suomeksi voi esimerkiksi sanoa, olen surullinen. Tai, minulla on nyt huono olo. Ennen kuin jatkamme seuraavaan tunteeseen, haluamme jakaa teille pienen tehtävän. Jos kuuntelette nyt, miettikää hetki. Mitä tunnetta koitte jo tänään? Ehkä olitte onnellisia, ehkä väsyneitä tai ehkä vähän stressaantuneita. Jos haluatte, kirjoittakaa se kommentteihin. Se on hyvä harjoitus nimetä tunteet suomeksi. Ja se auttaa teitä käyttämään sanoja aktiivisesti. Jos pidätte tästä jaksosta tai se auttaa teitä suomen opiskelussa, antakaa tykkäys. Näin näemme, mitkä aiheet kiinnostavat teitä. Ja kun tilaatte podcastin, ette missaa uusia jaksoja. Haluamme myös tietää, mistä vielä pidätte. Mistä aiheista meidän pitäisi puhua seuraavaksi? Tunteista, arjen tilanteista vai ehkä työpaikan keskusteluista. Kirjoittakaa ideanne rohkeasti kommentteihin. Luemme ne ja otamme mukaan tuleviin jaksoihin. No niin, Anna. Miltä sinusta tuntuu juuri nyt? Tällä hetkellä olen keskittynyt ja vähän utelias. Utelias on hyvä tunne. Miksi olet utelias? Olen utelias, koska haluan oppia tänään paljon uusia sanoja. Hienoa. Minä olen tänään motivoitunut. Motivoitunut on myönteinen tunne. Pidän positiivisista tunteista. Mitä muita positiivisia tunteita tiedät? Esimerkiksi iloinen, onnellinen tai innoissaan. Hyvä. Voitko sanoa lauseen sanalla onnellinen? Kyllä. Olen onnellinen, kun tapaan ystäviäni. Täydellistä. Olen onnellinen, kun minulla on hyvää ruokaa. Minäkin. Ruoka liittyy paljon tunteisiin. Totta. Entä ylpeys? Olen ylpeä siskostani. Hän soittaa kitaraa tosi hyvin. Se on hienoa. Olen ylpeä Suomen kurssistani. Voit olla siitä ylpeä. Nyt puhutaan vaikeammista tunteista. Kyllä,
Myös negatiiviset tunteet ovat tärkeitä. Surullinen tunne on meille jo tuttu. Olen surullinen, kun lomani loppuu. Oi kyllä, tiedän sen tunteen. Sitten on vielä vihainen. Vihainen. Milloin olet vihainen? Olen vihainen, kun joku tulee myöhässä. Entä sinä? Olen vihainen, kun internetyhteyteni on todella hidas. Se on tosi turhauttavaa. Turhautunut on myös tunne. Juuri niin. Olen turhautunut, kun en ymmärrä jotain. Olen turhautunut, kun en saa palapeliä ratkaistua. Hyvä esimerkki. Entä miltä sinusta tuntuu ennen koetta? Ennen koetta olen aina todella hermostunut. Hermostunut on tavallista. Silloin sydämeni hakkaa nopeasti enkä voi istua paikallani. Silloin olet levoton. Juuri niin. Levoton. Se tapahtuu monille ihmisille. Puhutaan vielä yllätyksistä. Yllätynyt. Olen yllätynyt, kun tapaan vanhan ystävän. Tai kun sää muuttuu yllättäen. Oi kyllä, aamulla aurinko paistoi ja nyt sataa. Olin ensin hyvin yllättynyt ja nyt olen vähän pettynyt. Pettynyt. Miksi olet pettynyt? Halusin mennä tänä iltana kävelylle, mutta tällaisella säällä ehkä en. Ymmärrän sen hyvin. Joskus meidän täytyy muuttaa suunnitelmiamme. Kyllä, ja sitten olen joskus myös tylsistynyt. Tylsistyminen on tyypillinen tunne. Voi myös sanoa, minulla on tylsää. Juuri niin. Mitä teet, kun sinulla on tylsää? Silloin katson videoita tai soitan ystävälle. Hyviä ideoita. Minä siivoan joskus asuntoni. Ihanko totta? Onko siivoaminen sinusta hauskaa? Ei aina. Mutta sen jälkeen tunnen oloni tuotteliaaksi. Tuottelias on mielenkiintoinen tunne. Tunnen oloni tuotteliaaksi, kun saan tehtävälistan valmiiksi. Se on tosi hyvä tunne. Nyt puhutaan kehon tunteista. Esimerkiksi nälkä. Olen nälkäinen. Se on vahva tunne. Niin. Tai olen janoinen. Ja joskus olen väsynyt. Se meillä jo oli. Aivan. Väsymyksen vastakohta on virkeä tai levännyt. Olen virkeä ja olen levännyt. Tänään en valitettavasti ole kovin levännyt. Olen pikemminkin väsynyt. Se ei ole hyvä. Tarvitset enemmän unta. Tiedän. Mutta illalla olen usein tosi virkeä. Se on ongelmani. Ehkä olet illalla liian aktiivinen. Ehkä. Joskus olen illalla hyvin aktiivinen ja sen jälkeen aivan uupunut. Uupunut on voimakkaampi kuin väsynyt. Juuri niin. Olen uupunut työn jälkeen. Tai hyvin pitkän päivän jälkeen. Tuntuuko sinusta joskus kipeältä? Kyllä, joskus. Silloin tunnen oloni heikoksi ja minulla on päänsärky. Minulla on joskus vatsakipua, kun syön liikaa jäätelöä. Se ei ole hyvä idea. Sinun pitäisi huolehtia terveydestäsi. Olet oikeassa. Terveys on todella tärkeää. Miltä sinusta tuntuu isossa ihmisjoukossa? Isossa väkijoukossa tunnen joskus oloni epävarmaksi. Ymmärrän hyvin. Minulla on sama. Joskus tunnen oloni epävarmaksi ja joskus jopa yksinäiseksi. Yksinäiseksi voi tuntea olonsa, vaikka ympärillä on paljon ihmisiä. Kyllä, se kuulostaa ehkä oudolta, mutta se on ihan normaalia. Aivan. Se ei ole mitään kummallista. Sellaisina hetkinä auttaa usein puhua jonkun kanssa.
Kyllä, se kuulostaa ehkä oudolta, mutta se on ihan normaalia. Aivan. Se ei ole mitään kummallista. Sellaisina hetkinä auttaa usein puhua jonkun kanssa. Opin sen itsekin. Perheessäni oli joku, jolla ei mennyt henkisesti hyvin. Ihan totta. Kyllä. Tämä henkilö oli usein hyvin surullinen tai hyvin väsynyt ilman selvää syytä. Se voi olla raskasta sekä hänelle että perheelle. Kyllä, se on totta. Aluksi emme ymmärtäneet sitä oikein. Entä myöhemmin? Myöhemmin huomasimme, että henkinen terveys on yhtä tärkeää kuin fyysinen terveys. Se on todella tärkeä pointti. Tämä henkilö ei ollut heikko. Hän tarvitsi vain tukea. Juuri niin. Jos jollakin on henkisesti huono olo, se ei ole virhe. Ja siitä puhuminen auttaa usein jo vähän. Kyllä. Tunteiden sanominen ääneen voi keventää oloa. Esimerkiksi sanoa, minulla ei mene nyt hyvin, tai tunnen usein surua tai tyhjyyttä. Nämä lauseet ovat yksinkertaisia, mutta todella tärkeitä. Eikä kaikkea tarvitse selittää. Ei. Joskus riittää, että sanoo rehellisesti, miltä tuntuu. Ja toisen kuunteleminen on myös hyvin tärkeää. Ehdottomasti. Kuunteleminen voi auttaa paljon. Minusta on hyvä, että puhumme myös tällaisista tunteista. Kyllä. Ne kuuluvat yhtä lailla elämään. Ja on hyvä tietää, ettei ole niiden kanssa yksin. Aivan. Tunteet, myös raskaat tunteet, saa tuntea ja sanoa ääneen. Kyllä, se auttaa todella. Entä miltä sinusta tuntuu, kun olet yksin? Useimmiten tunnen oloni hyväksi. Tunnen oloni hyväksi, kun minulla on aikaa itselleni. Se on mukavaa. Minäkin tunnen usein oloni hyväksi, kun olen yksin, mutta joskus silti yksinäiseksi. Kyllä, sitä tapahtuu. Silloin ajattelen ystäviäni tai otan heihin yhteyttä. Hyvä idea. Puhutaan nyt rakkaudesta. Rakkaus on hyvin voimakas tunne. Kyllä. Olen rakastunut. Rakastunut olo on ihana tunne. Tuntee olonsa kevyeksi ja onnelliseksi. Aivan. Ja mikä on sen vastakohta? Esimerkiksi kun on hyvin surullinen. Voi sanoa, sydämeni on särkynyt. Se kuulostaa vahvalta, mutta se on totta. Pelkäätkö jotakin? Kyllä. Pelkään isoja koiria. Ihanko totta? Minä pelkään korkeita rakennuksia. Silloin minua huimaa. Minuakin huimaa, kun nousen korkealle tornille. Niin minäkin. Silloin pidän aina kiinni. Hyvä idea. Miltä sinusta tuntuu, kun aloitat jotain uutta? Kun aloitan jotain uutta, olen usein innoissani ja samalla peloissani. Se on sekoitus tunteita. Aivan. Tunteet ovat harvoin yksinkertaisia. Totta. Joskus tunnemme kahta asiaa yhtä aikaa. Esimerkiksi olen onnellinen lomasta, mutta kaipaan kollegoitani. Kyllä, se on hyvä esimerkki. Kaipaatko juuri nyt jotakuta? Kaipaan perhettäni. He asuvat kaukana. Ikävää kuulla. Se voi olla surullista. Kyllä, mutta soitamme usein. Sen jälkeen tunnen taas iloa. Miltä sinusta tuntuu, kun autat toisia? Silloin tunnen oloni hyödylliseksi ja tyytyväiseksi. Tyytyväinen on rauhallinen, hyvä tunne. Olen tyytyväinen rauhallisen päivän jälkeen. Ja minä olen tyytyväinen, kun voin auttaa ystävää. Oletko kärsivällinen ihminen? Joskus kyllä, joskus en.
Kaupan jonossa olen usein kärsimätön. Minä myös. Odottaminen on minulle vaikeata. Silloin tulen nopeasti kärsimättömäksi. Ja kun pitää odottaa, ärsyynnytkö myös? Kyllä, täysin. Varsinkin kun minulla on kiire. Kiireessä oleminen on todella ikävää. Kyllä. Puhutaan nyt kauniista muistoista. Miltä sinusta tuntuu, kun muistelet lapsuuttasi? Useimmiten tunnen oloni haikeaksi. Haikea on mielenkiintoinen sana. Se tarkoittaa, että tuntee yhtä aikaa surua ja iloa. Juuri niin. Ajattelen kauniita päiviä ja olen vähän surullinen, koska ne ovat ohi. Kauniisti sanottu. Minulla on usein sama tunne. Mutta voimme tehdä myös uusia, kauniita muistoja. Se on hyvä asenne. Miltä sinusta tuntuu, kun saat kehun? Kehu. Ensin olen yllättynyt ja sitten tunnen oloni imarrelluksi. Imarreltu on lämmin, positiivinen tunne. Kyllä. Ja joskus olen samalla vähän ujo. Ujo. En olisi uskonut. Puhuthan tässä podcastissa. Se on totta, mutta alussa olin hyvin ujo. Nyt tunnen oloni paljon varmemmaksi. Varma olo on hyvä tunne. Kiitos. Entä sinä, tunnetko olosi itsevarmaksi? Joissakin tilanteissa kyllä, toisissa en. Näin on monilla. Miltä sinusta tuntuu, kun teet virheen? Silloin tunnen ensin häpeää tai säikähdän. Se on raskas tunne, mutta jokainen tekee virheitä. Aivan. Sitten yritän korjata virheen. Ja sen jälkeen tunnet olosi helpottuneeksi. Kyllä. Helpottunut olo on todella hyvä tunne. Oletko joskus mustasukkainen? Kyllä. Joskus. Esimerkiksi kun ystävä onnistuu jossain hienossa enkä minä. Se on normaalia. Olen myös joskus kateellinen. Mustasukkaisuus ja kateus ovat hyvin samankaltaisia. Niin? Mutta sitten muistan, että minullakin on paljon hyvää elämässäni. Hyvä tapa. Silloin tunnen oloni taas tyytyväisemmäksi. Entä miten sinulla menee, kun sää on pitkään huono? Kun sataa pitkään, tunnen usein oloni energiatta. Energiaton olo ei ole kiva. Tiedän sen hyvin. Silloin tarvitsen musiikkia ja liikun vähän asunnossa. Hyvä idea. Sen jälkeen sinulla on taas enemmän energiaa. Kyllä, sitten tunnen oloni taas täynnä energiaa. Mitä sinä teet sellaisina hetkinä? Juon silloin teetä tai katson iloisen elokuvan. Hyvä sekin. On tärkeää kuunnella tunteitamme. Kyllä, tunteet ovat kuin signaaleja. Aivan. Kun olen pitkään stressaantunut, tiedän tarvitsevani tauon. Ja kun olen pitkään surullinen, tiedän, että pitäisi puhua jonkun kanssa. Täydellistä. Ymmärrät sen tosi hyvin. Kiitos. Se on kiva kehu. Nyt tunnen oloni arvostetuksi. Arvostettu olo on hyvä tunne. Ennen kuin jatkamme, haluan jakaa teille tärkeän oppivinkin. Kyllä, se sopii päivän aiheeseen todella hyvin. Tunteista puhuminen on hyväksi sekä keskustelulle että oppimiselle. Miksi niin? Aivomme oppivat paremmin, kun jokin liittyy tunteisiin. Tunteet auttavat meitä muistamaan asioita. Eli opimme paremmin, kun tunnemme jotain emmekä vain pänttää. Kun opit sanan ja ajattelet oikeaa tilannetta, sana pysyy kauemmin mielessä. Esimerkiksi sanan surullinen. Kun olet joskus ollut surullinen,
Tai sanan onnellinen, kun muistat kauniin hetken. Se tuntuu paljon aidommalta kuin pelkkä sanalista. Siksi on hyödyllistä puhua tunteista, kun opit suomea. Käytät sanoja, joilla on oikea merkitys. Ja käytät niitä oikeassa kontekstissa, oikeissa tilanteissa. Se auttaa ymmärtämään ja myös puhumaan. Hyvä vinkki siis. Yhdistä uudet sanat omiin tunteisiisi. Kysy vaikka, milloin olin viimeksi onnellinen. Tai milloin olin väsynyt, stressaantunut tai rauhallinen. Sitten voit sanoa yksinkertaisen lauseen suomeksi. Esimerkiksi olen tänään väsynyt tai olen nyt rauhallinen. Kenenkään ei tarvitse kuulla sitä. Voit sanoa sen vain itsellesi. Tärkeää on, että liität suomen omaan elämääsi. Silloin oppiminen ei tunnu kuivalta. Huomaat, että suomi auttaa sinua ilmaisemaan itseäsi. Se motivoi monia enemmän kuin pelkät säännöt. Tunteet ovat luonnollinen osa arkea. Siksi ne ovat loistava avain oppimiseen. Kun ajattelet tunteitasi suomeksi säännöllisesti, kielesi paranee automaattisesti. Askel kerrallaan ja ilman painetta. Juuri niin. Tämä on paras tapa oppia kieltä oikeasti. Rehellisesti sanottuna olen nyt vähän uupunut monen sanan jälkeen. Minä myös. Keskustelu oli pitkä, mutta todella hyvä. Tänään puhuimme monista erilaisista tunteista. Positiivisista tunteista, kuten onnellinen tai tyytyväinen. Negatiivisista tunteista, kuten surullinen tai stressaantunut. Ja myös monimutkaisemmista tunteista, joita ei aina ole helppo selittää. Esimerkiksi sosiaaliset tunteet, kuten mustasukkaisuus tai yksinäisyys. Tai keholliset tunteet, kuten nälkä, väsymys tai uupumus. Uskon, että kuulijoillamme on nyt hyvä perusta. He osaavat nyt nimetä tunteensa paremmin. Se on tärkeää, ei vain Suomen, vaan myös elämän kannalta. Kun voit sanoa, miltä sinusta tuntuu, muut ymmärtävät sinua paremmin. Juuri niin. Ja usein tunnet myös itse olevasi paremmin ymmärretty. Tänään kuulimme paljon uusia sanoja. Ehkä on hyvä kerrata tärkeimmät rauhallisesti. Todella hyvä idea. Näin muistatte ne paremmin. Ensimmäinen sana on tyytyväinen. Tyytyväinen on rauhallinen, miellyttävä tunne. Se ei ole niin voimakas kuin onnellinen, mutta hyvin positiivinen. Esimerkiksi rauhallisen päivän jälkeen olen tyytyväinen. Tai olen tyytyväinen, kun saan tehtäväni valmiiksi. Seuraava sana on stressaantunut. Olet stressaantunut, kun on paljon painetta ja vähän aikaa. Esimerkiksi olen stressaantunut, kun minulla on liikaa menoja. Tauko tai lyhyt kävely auttaa usein. Kolmas tärkeä sana on innoissaan. Innoissaan voi olla positiivista, mutta siihen voi liittyä jännitystä. Esimerkiksi olen innoissani, koska huomenna on syntymäpäiväni. Tai olen innoissani ennen koetta. Nyt hyvin yksinkertainen, mutta tärkeä sana, kylläinen. Kylläinen tarkoittaa, että olet syönyt tarpeeksi. Esimerkiksi illallisen jälkeen olen kylläinen. Ja päivän viimeinen sana on uupunut. Uupunut on voimakkaampi tunne kuin väsynyt. Esimerkiksi olen uupunut pitkän työpäivän jälkeen. Siinä oli 5 tärkeää sanaa. Tyytyväinen, stressaantunut, innoissaan, kylläinen ja uupunut. Yrittäkää käyttää näistä sanoista vähintään yhtä tällä viikolla. Voitte sanoa lauseen ääneen tai kirjoittaa sen. Jos haluatte, laittakaa lause kommentteihin.
Luemme ne mielellämme ja iloitsemme esimerkeistänne. Nyt en tunne nälkää enkä janoa kaiken selittämisen jälkeen. Vaan olen tyytyväinen. Juuri niin. Minäkin. Ja olen vähän innoissani seuraavaa jaksoa varten. Ennen kuin lopetamme, kerrataan lyhyesti. Tänään puhuttiin tunteista suomeksi. Yksinkertaisista lauseista, kuten olen onnellinen. Aina arjen tunteiden tarkempiin kuvauksiin saakka. Opimme myös, että voi tuntea useita tunteita yhtä aikaa. Ja se on ihan normaalia. Muistakaa, kaiken ei tarvitse olla täydellistä. Aloittakaa pienesti ja harjoitelkaa säännöllisesti. Nyt tulee päivän kysymyksemme. Kysymys kuuluu, mikä oli viikon paras tunteesi ja miksi? Ehkä olit onnellinen, ylpeä, helpottunut tai vain tyytyväinen. Kirjoita se rohkeasti kommentteihin, Tämä ei ole koe eikä läksy. vaan keskustelu meidän ja muiden oppijoiden kanssa. Kiitos, että harjoittelitte suomea kanssamme tänään. Teette tätä todella hyvin. Jos piditte jaksosta, antakaa tykkäys. Ja tilatkaa kanava, jotta ette missaa uusia jaksoja. Ensi viikolla puhumme taas uudesta arjen aiheesta. Siihen asti pitäkää hyvää huolta itsestänne. Ja kuunnelkaa tunteitanne. Moikka ja nähdään seuraavalla kerralla.